Huomenta. Se olisi niinku viimeinen päivä lokakuuta ja talvihan täällä on alkanut tulemaan. Älkää vetäkö kaatua, kun täällä on jää. Taas on kohta kylkkiluu poikki ja joutuu toimeentulotukiluukulle. Silleenhän siinä viime vuonna kävi, että sai lääkkeet. Jeesus auttoi ja kaatoi kumoon ja näin aukesi lääkeluukko. Mikäs liikennemerkki tässä on? Tässä on tällainen musta mies. Se kaivaa siinä monttua. Ai. Tehkääs nyt ne juttumme. Hei, täällä on jo jumalauta uudet johdot tullut noihin tolppiin. Nopeeta toimintaa. Nopeeta toimintaa on kyllä perkele. Kattokaa, sieltäkin tulee tällainen huippunopea, tuulen nopea VR menee siellä. Ja ilmainen joukkoliikennevälinekin menee siellä. Miksi tää ei voi nyt tallentaa? Tarkentaa siis. Sellainen siinä menee. Täältä sataa valkoista paskaa. Onks nyt sit talvi? Onneksi ei tullut tuolla reissulla tällaista keliä. Tai kyllä mä olisin handlannut se homma. Se yksi iso mäki oli vähän semmonen. Se olisi varmaan ollut vähän semmonen kyseenomainen juttu. Siinä on jo uudet tolpat käytössä. Aika nopeata toimintaa on kyllä. Näitä ei ole laitettu. Älä mene sinne nyt. Tule tälle puolelle. LED-valo. Tuolta on otettu jo lamppu pois. Mistä se on muuten tullut se johto? En tiedä. Kyllä ne nopeasti nämä ammattimiehet tekee näitä hommia. Onneksi on jollain on näitä ammattimiehen töitä. Saa tehdä töitä vielä jonkunnäköisiä. Semmosta se on. Sais olla vähän nopeampia koneita. On kyllä. Se vaan siellä kirjoittelee ja toi tekee. Se tekee ihan sitä samaa. Mitäs nämä muut koneet tekee? Mitäs tämä tekee? Tuollakin on homma menossa. On tää ihan alueella tai toinen. Nyt meneekin pitkään. Että on homma valmista. Ootko tuolla ketään? Ruhinaa kuuluu. Joo. Tippuu joku paperi.
ruoksia. Ruotsia luki siinä paperissa. Päätös maksetaan. Korvaus oman auton käytöstä. Se on sellainen. Voi tehdä roskiksia suoraan. Paperiroskaa tulee kyllä ihan helvetisti. Tässä on yksi lappu. Kokonaan korvattava matka. Korvataan, maksetaan. Joo, joku mulle sanoi, että ei näitä kannata täytellä. Internetissä. Kannattiko uskoa? No ei kannattanut. Täytyyhän noin matkakorvaukset ottaa, kun Kela maksaa terapia-ajosta korvauksen, niin se on ihan hyvä. Mä muuten tässä nyt mietin, että mun täytyy hyvin tarkkaan laskea, että saisinko mä katsastusrahat tehtyä tuolla terapia-ajolla. Kun mun tarvii niitäkin ruveta tässä keksimään, niin jääkö siitä yhtään mitään? Niin, vaan voisiko sitä käyttää rahanpesuun, että ajelee vaan noita terapia-ajoja ja otetaan tosta vähän mikstuuraa. Noin. Toi. Tonne ja. Jaha, jollain on asiaa. Ei kuulunut ääntä ollenkaan. Ei kuulunut ääntä laisinkaan. Ei kuulunut ääntä laisinkaan. Mitäs Facebookiin kuuluu? Ei mitään. Jees, pitäisköhän ruveta suunnittelemaan sitä seuraavaa jaksoa tässä. Se voisi olla kyllä ihan vaikka ohjelmistossa nyt tarpeen. Videot tekee vielä siellä
hommia ja otetaan takki pois ja takki palaa! Mä muistan sen biisin aina. Se oli niin jotenkin antaumuksellisesti tehty. Nyt pitäisi löytää monitori jostain. Lähdetään settimään. Tossa voisi olla semmonen. On vaan vähän liian hieno monitori. Tota ei missään nimessä tule pelkästään tarkastelukäyttöön. Täytyy lähteä katsoa, että mistä mä... Mikäs tässä pyörii? Tässäkin pyörii joku monitori. Onko tää älkeeni? On siinäkin. Siinä olisi johto. Se on kyllä... En nyt saatana mihinkään soittokoneeseen laita mitään 16:9, kun pitäisi niitä 4:3 olla täällä. Järkeä tuhlata noita. Vielä sellaisia monitoreita, mitä voi niinku käyttää. Missäs meillä olisi nyt sellainen monitori, mitä voisi... Mikäs tää? Tuolla monitori, tossa monitori. Eikö täällä nyt oikeasti ole... Ai. Mikäs tuolla köllöttelee? Tähän täytyisi saada monitori. Semmosta. Siinä olisi just oikea homma tohon. Siinä on vähän narmujakin ja tällaisia. Tää olisi oikea monitori. Siellä on ihmeellinen kuva, mutta siinähän on. Siinähän on. Kummallinen on kuva. Vaihdetaan sitä sitten kun tarvitaan. Tästä sitten lähtee se ULA-ohjelma, kuulkaas ihmiset menemään. ULA-ohjelma. Monitoris on kyllä vähän sanomista. Nyt aletaan virittelemään näitä tulille. Lähteekö se käyntiin? Striimit siellä ilmeisesti lähti. Koska toi... Entäs täällä? Se lähti käyntiin. Nyt soitetaan sitä vähän aikaa. Katsotaan, että tää homma toimii. Homma toimii. Olkoon nyt sitten siinä päällä. Pitäisikö se laittaa tohon, niin näkee ohikulkiessaan näkisi. Toi lähtee muihin maisemiin toi. Täältä lähtee nyt 2 striimiä pihalle. Toi menee ihan ok tonne. Hei, tuolta pitää vielä Nexiasta saada. Onks meillä linjoja täällä? Onhan meillä tässä pari linjaa. Tohon täytyy... Tai se vois vaikka suoraan tohon Nexian sisäänmenoon laittaa jonnekin. Kyllä tämänkin vois siivota joskus, kun jaksais. Nää käyttöjärjestelmät roikkuu siinä hienosti. Pitäis joku kotelo siihen lähellekään. Se lähti pyörimään. Ei oo mitään hätää. Toski jos muuten näyttö, mut siinä ei oo Mikäs tää upsi muuten on? Tuo täytyy muuten... Alkaa testaamaan. Tuohan on Iltoni upsi. Aletaan testaamaan. Ota me ollaan testattu tää. Lähteekö se päälle? Hyvin lähtee. Täällä on akkua vaikka muille jakaa. Se ei kyllä lähde käyntiin ilman virtaa. Tehdään vähän tilaa tänne meidän paikallemme. Tää nyt tästä. Näyttäis vielä joku muihin maisemiin. Nyt
tälle pitäisi saada sähköä. Onks meillä täällä tossa on tää katkeamaton sähkö. Mikähän ton ruuvais kiinni? Se roikkuu vaan tossa määräysten vastaisesti. Onhan sinne sentään tollanen hieno kotelosähkömies käynyt laittamassa, mutta se on unohtanut laittaa tällaisen. Otikohan se silleen, että mä taisin itse vahingossa laittaa tän pistokkeen tuohon. Lähteekö nalli? Lähteekö tää päälle? Mulla ei ole mitään käsitystä tästä, että mitä tää tekee. Ei se kyllä herää. Jotkut näistä tupseista on muuten sellaisia, että ne ei lähde käyntiin, ellei akkus on vertaa. Se ei lähde henkiin. Voisikohan tuo akku olla ihan tupse? Joku pikku upsi, jos tonne rinnakkaiselle kyllä hyvä olla. Se on kumminkin kone, mikä pyörittää ula-asemia. Katsotaan nyt sitten. Antaa sen nyt olla siinä päällä. Se saattaa ihan oikeasti vaikka heräillä siinä. Mulla on näitä pikkuupseja täällä kyllä. Täytyy nyt vaan katsoa, että miten se homma kulkee. Jätetään se siihen päälle. Tässä on varmaan akut ihan kuolleet. Nyt tarvitsisi sitten se ruuvimesseli jostain. Mistä mä sellaisen keksin? Jostain pitäisi keksiä ruuvimesselit. Laitetaan toikin tonne kiinni, että se on siellä pois eestä. Ei se kyllä lähde. On siellä sähköä, mä katoisin, että siellä on sähköä. Tää on ihan tällainen nätti pikkuupsi. Tää olisi oikeasti aika hyvä kiupsi tällainen. Eiks meillä ole rukareita täällä? Tossa on jotain. Saisko tän auki tästä? Ja nyt on taas se akkuongelma. Onhan tää nyt sentään kuitenkin 24 voltin himmeli. Mä veikkaan, että nää on ihan kypsät nää akut. Tänne varmaan tarvii uudet akut, niin se lähtis käyntiin. Jatketaan myöhemmin tätä projektia tässä. Eiks meillä ole akkuja täällä missään? Mistä mä nyt teen akut? Ei oo akkuja. Pitäis jostain keksiä akkuja. Nimenomaan tollasia. Tällaisia saa lahjoittaa, jos jollain on. Mitäs nyt tehdään? Tässä on kone pyörittämässä, tossa on kone. Jaa, mennäänkö tekemään yksi video tonne välillä tonne päästudioon? Siellähän on kone. Ois tossa vielä toi kulmakonekin. Mennään tänne tekee yksi video teille ihmisille. Noin. Ennen kuin täältä lähetyksiä lähtee, niin tässä menee vähän aikaa. Mennään tähän. Tässä on tällainen pehmeä penkki, kun jos perää sattuu, niin pitää olla tällainen pykälää. Ei tääkään nyt niin hyvä penkki ole kuin mitä mä voisin kuvitella. Parempiakin penkkejä on oikeasti ollut. Täällä on nyt vähän tällaista pientä, miten tän sanois, pientä säätöä. Ihan pientä tällaista pintaremonttia. Nonni, me ollaan täällä siirtyy marraskuun puolelle tässä systeemissä, kun täällä on muuta hommaa menossa. Me ollaan nyt marraskuussa, sovitaan silleen, että täällä vaihtuu jo marraskuun nyt. Uutta videoa tulossa. Sitten lähdetään muihin juttuihin. Ei se ilmeisesti heräile ilman akkuja. Mistä mä teen akkuja? Tuolla on jotain 2 paska-akkua. Mitähän nää muuten on? Oiskohan siellä yhtään mitään elämää? Siinä olisi pari akkua. Ei muuten enää ole sitten näitä akkuja, kun mitä näitä on? 1 kappale jäi. Siis nää akut on roikkunut ainakin. Nää on kunnossa. Joo. Nää on ollut 2006, nää on 5 vuotta ainakin ollut tossa lattialla. Ja siellä on vielä sähköä. Lyödään noin sinne. Mihin mä nyt tän kameran tälläisin kuvaamaan tätä iloista
tapahtumaa. Yhtään en tiedä nimittäin, että miinus tonne ja lussa tonne. Lussa tonne. Hetkinen. Nyt se meni muuten väärin. Laitoin nimittäin. Nyt se menee oikein. Ainahan nää kannattaa katsella. Menes ne? Miten tää nyt tänne menisi? Menes ne? Mene nyt. Mikä siinä on tässä voi? Mene nyt sinne. No periaatteessa mä pääsen. Pitäis räpsähtää. Ei räpsähtää. Miksei? Onks tää nyt sit oikeesti paska? Tää on kyllä vähän oudon oloinen tää. Mulla on tuolla pari upsia nimittäin, mitkä ei oikeesti lähde päälle. Ellei akussa oo sähköä. Tää on niin ihmeellisen oloinen tää. Kyllä tän pitäis lähteä päälle. Ei tää lähde päälle. Voiko oikeesti ihmiset roskeksesta tulla risaa? Mä oon aina kuvitellut, että sieltä tulee priimaa kamaa. Ei tää ei kyllä herättä sitä. Jatkaa. Kyllä tää räpsähtää. Pitäisikö se antaa olla vähän aikaa päällä? Ei se ainakaan tästä palamaan. Vaikka se kuinka sauhuais, niin ei sieltä. Ei tosta lähde tulipalo. Ei oikein voi lähteä mitenkään päin. Vaikka se menisi täysin oikoseen, niin ei kyllä tapahdu mitään. Mulla on näitä pikkuupseja kyllä tuolla. Pitää mennä vaan tonkimaan tonne. Tääkin tippuu täältä. Ei tarvittis tippua. Se sais olla siellä. Jatketaan. Onks meidän videoelokuva on valmis? Ei oo vielä lähelläkään siinä. Se nyt ruksuttaa vaan. Meneekö se nyt siellä ok? Menee ihan ok. Jatketaan harjoituksia. Onko se nyt marraskuun 1 vai mikä se on tänään? Täällä on tällainen keli. Vettä sataa ja loskaa ja... Nyt olisi kiva olla Tampereella. Siellä on kuulemma vähän reippaampi keli. On lunta tulvillaan. Talven loistosää. Nauttikaa talvesta. Ihanaa. Sitten lähdetään hoitaa firman asioita. Täällä on vähän tällainen keli nyt sitten. Firman juttuja lähdettiin nyt hoitamaan. Tässä. Nyt. Katsotaan oikeesti Oho. Mitä on tullut?
Mitenköhän mä saan tän auki? Tää on niin hyvin pakattu taas. Tää on tullut matkahuollolta sattuneesta syystä matkahuollolla, kun se on vähän se posti on vähän sellainen epäluotettava. Se on kyllä oikeesti, mä sanon, että se on, miksi hyvä systeemi on pitänyt mennä pilaamaan. Se olisi se posti vielä 90-luvulla, se oli niin hyvä. Se oli niin hyvä systeemi kuin olla ja osaa. Mitäs tänne on tullut? Tänne on tullut... Täällä on joku mittauspöytäkirjakin. Tällainen on tullut. Kuka muuten tietää, mihin tää on tarkoitettu? Arvatkaa, mihkä tää on tarkoitettu. Mä veikkaan, että kukaan ei osaa tätä vastata. Siis nimenomaisesti, miksi tämä on tällainen rimpula? Järvenpääläiset ei saa vastata. Jos tässä... Niin tää tulee tähän. Täällä on tällaiset suojat, ettei tää... Mene mihtään. Sitten on Sitten on tällaisia. Tuon mä säilytän muuten tän muovikotelon. Tässä on sit hyvä ruveta säilyttää kaikkea niinku tavaraa. Toi tuote oli sitä, mitä on haluttu. Katsotaan sitten vielä nämä. Tän tietää moni, mikä tää on. Tää on tällainen adapteri. Tämähän käy tällainen ja tää käy tällaiseen. Se on hyvä. Saan yhden paketin kuntoon. Ja täällä on tällainen samanlainen adapteri. Joo. Kaikki on sitä, mitä on tilattu. Nyt lähdetään hoitamaan muita firman asioita. Siitä lähtee. Sitten täytyy tutkiskella, että mitä täällä alkaa näkymään. Näkyykö täällä niinku yhtään mitään? Mitä täällä alkaa näkymään? Tää on aina tällainen mielenkiintoinen tutkintakohde. Varmaan tosta 170, 180 kulmilta voisi ruveta jotain ehkä löytymään. Katsotaan. Sitten kun mä en oikein ole varma, että onko tää kaapeli-tv vai tavallinen. Täytyy nyt sekin vielä katsoa. Kohta alkaa löytymään, jos löytyy. Jos löytyy mitään. Katsotaan nyt lähtisikö se siitä. Ei se ainakaan vielä mitään voi. No, antaas kannata. Jos on vaikka jotain sieltä löytyy. Tällainen täällä. Näitähän ei siis ihmiset taloyhtiössä, näitähän ei saa itse tehdä, tehkää, mutta tällaiset ammattimiehet, varsinaisesti ammattimiehet, nehän saa näitä juttuja tehdä. Ja tää on päättyvä asia, että tää ei ainakaan häiritte kenenkään muun elämää, että täällä on tähtiverkko olemassa.
Nyt toivotaan signaaleita. Eikö televisiosi näy? Kyllä, me aletaan tänne signaalia löytämään näin hyvin. Nyt toimii. Aikamoista hajontaa muuten on täällä, kun ajatellaan, että tossa on, toi on varmaan pilotti, noin 2 on varmaan pilottia tossa noin. Mut siis tossa, kyllä siellä hajontaa oikeesti on. DNA:n kaapeliverkossa on näin paljon hajontaa, mutta ei pitäisi olla mitään merkitystä tällaisella hajontaa. Ei siellä ole hirveätä eroa, mutta semmoista. Kyllä se vaan kaapeli-TV on, niin kuin näette. Kaapeli-TV tää on. Täällä on jotain muutoksia tapahtunut, nimittäin aikaisemmin näkyi tällä televisiolla, mutta enää ei näy. Mutta kyllä siitä kamaa tulee. Ihan selvästi kun katselee, niin tavaraa tulee. Tavaraa tulee oikeesti. Joo, kyllä tää on DNA TV-kanavia, ja tästä pääsee yli eikä ympäri. Onks DNA TV sitten lopettanut sellaisten muksien lähettämisen, että tämmönen telkkari, vanha telkkari DVB TV ei enää on näkynyt aikaisemmin, mutta ei näy enää. 107 kanavaa on ja hakee lisää. Kyllä tää tästä. Kaikki tällaiset normikanavatkin löytyy täältä. Kohta katsotaan. Se on näköjään jouluradio aloittanut sitten tästä täällä Lahdessa 100 MHz. Joulurad. Päästään jouluseen tunnelmaan. Nyt täytyy lähteä kuulkaas tonne. Täytyy lähteä tonne Tepoilille tankkailemaan. Kun se on tossa lähinnä oleva. Tai ei se taida muuten lähinnä oleva asema, mutta se on helpoin mennä ton kärrunkaan, kun mulla on toi kärru tossa perässä. Täytyy lähteä siellä käymään. Täytyy lähteä siellä käymään. Muuten kävellään nimittäin. Niin kuin näette, siellä se lamppu palaa. Lamppu palaa, joo. Se pitäisi saada nyt sammumaan se lamppu. Tää on kyllä oikeesti kyllä kauhea hintasta tää diiseli. Pakko olisi kumminkin liikkua. Tai mikähän ei oo pakko kun kuolla ja sekin vaan kerran, mutta ois tässä nyt sitten kuitenkin välillä ihan hyvä aika tehdä jotain muutakin. Tohon noin, paljon on Tepoilin päivähinta tänään. Niin se on keskiviikko, se on taas se hinta muuten noussut. Onko se 2,1? Se on varmaan nyt, joo, 2,15. Mikä ihmeen juttu tää on, tää keskiviikkohinta? Tätä mä en niinku jaksa ymmärtää, että keskiviikkohinta. Mikä sen aiheuttaa? Mikä ihme juttu? Eihän tässä ei ole niinku mitään järkeä tässä hommassa, tässäkään. Tässä vedetään nyt niinku, se oli 2, jotain 04 tän eilen vai milloin se oli. Niin mikä juttu tää on, että tää tässä niinku pompsahtelee aina keskiviikkosin? Tää on mielenkiintoinen. Tää on tosi mielenkiintoinen juttu nimittäin. Tämä ilmiö. Mikä on tämä ilmiö? Se nousee aina keskiviikkoisin ja mitään syytä sille ei ole. 3 pisteen vihje. 3 hintaa nousee aina keskiviikkoisin. 1 pisteen vihje. Tämä liittyy autoiluun ja läheisesti siihen liittyvään rituaaliin polttoainevalon palaessa. Aina keskiviikkoisin. Se on muuten oikeasti aika mielenkiintoista. Toi tulee väärää suuntaan tuolla. Mut eikö noi ton merkkiset saa mennä väärään suuntaan? Nehän saa mennä väärään suuntaan. Tossa on kielletty ajosuunta meinaa tossa edessä.
röntgenin kanssa. Nyt otetaan. Nyt mennään ottamaan. On se suolainen ilma. Oikeesti katso. Onks täällä ammutaan? Tuulee. Kuuluuks tää nyt laittaa? Näin päin. Syötetty 20, mittari 4. Otetaas tosta. Tollanen pistooli sinne ja nyt lähdetään Nissenille, tuli tekstiviesti, että siellä on nyt lukulasit. Nyt lähdetään testaamaan lukulaseja. Jos sillä vaikka kelalaseilla pärjäisi. Niillä oikeilla kelalaseilla ei oikeesti näe mitään, niin 2 teholaseilla. Mä ties miksi sellaisia edes tehdään. Noi lukulasit, ne nyt ei voi mennä. Ne nyt ei voi mennä pieneen. Nehän nyt ei oikeesti voi mennä pieneen. Joo. Sillähän tuli juhlalliset. Mitä sillä tuli? 9 litraa, aatelkaa. Kyllä tolla nyt taas pääsee. Kyllä sillä nyt vähän matkaa oikeesti pääsee. Mutta ei sillä nyt oikeesti niin hirveitä juhlia pidetä. Mennään tänne. Mistä mä pääsisin helposti karismaan? Aina mennä täältä. Kyllä varmaan pitää mennä täältä. Täältä pitää lähteä menemään. Jos mä vaikka pääsisin. Nyt on aika kuunnella jouluradiota. No niin, nyt on täällä. Kuulkaas tällaiset. Älkää muuten oikeesti hei ihmiset, kun teille tulee näitä kelalaseja tai tällaisia niinku lukulaseja. Niin kai te tiedätte sen, että niistä lukulaseista tulee ennen pitkää, ennemmin tai myöhemmin, niin niistä tulee kaukolasit. Eli kannattaa ne säilyttää. Kannattaa ne oikeesti säilyttää. Se on niinku ihan järkevä pitää niitä tallessa. Eli lähilaseista tulee kaukolasit ennemmin tai myöhemmin. Niin sen takia ne kannattaa pitää tallessa. Ja siinä se on se juttu. Tällä mennään. Hyvää päivää. Haluaisin julkisesti tiedustella S-Pankilta, koska tämä on nyt jo toinen kerta. Tämä on toinen kerta, kun teidän laadukkaalle S-kanavalle kirjoitellaan nimissäni tämän kaltaista skeidaa. Onko S-Pankki todellakin niin, että kun tänne S-kanavalle kirjoitetaan, että olen vaikka Mauno Koivisto, nyt minulta on varastettu kaikki tässä pois, ei ole tilinkäyttövälineitä, niin teillä sitten siellä te ja säpsäkkä pankkivirkailija naputtelee kaiken Mauno Koivistolta kiinni. Onks oikeesti tälleen? Siis mä olin jonottamassa
tuolla teidän pisteessä, niin siellä oli 3 tyyppiä, kelta on tilikiinni. Pitäisikö oikeasti pikkasen ruveta tarkastelemaan? Nyt on sitten toinen juttu tässä mulla. Mulla on syöpähoidot alkaa ensi viikolla. Mulla ei ole korttia. Mä en pysty maksamaan mitään mistään. Ensi viikolla pitäisi maksaa laskut. No siihen mä sain onneksi poikkeuksellisesti kiitos siitä anteliaisuudesta, että annoitte mulle ton niinku nämä tilinkäyttövälineet ja mä sain nyt ton S-mobiilin tuossa onneksi toimii. Mutta mä en saa rahaa mistään tililtä ulos. Mä en saa tililtä rahaa ulos. Mä en voi maksaa niinku minkäännäköisiä juttuja ensi viikolla. Syöpähoidot alkaa. Mun pitää päästä kulkemaan. Mun pitäisi päästä tankkaamaan. Ei onnistu, ei. Sitten mä joudun ajaa sen 50 kilometriä taas vaihteeksi tämän asian takia. Sitten tähän tulee, vähän kun yrität pitää puolias, niin sitten tarvitaan vartija ja sitten tarvitaan poliisi. Mä yritin oikeasti olla teistä erossa, ettei kun mä tiedän, että kun mä osaan pitää puoleni näissä asioissa, niin mä yritin pitää huolta siitä, ettei mun tarvitsisi välttämättä tulla sinne. Elleskään, niin ei, pakko on tulla sinne S-Pankin asiakaspalveluun. Ja se olisi ollut kyllä hirveän hienoa, kun jotenkin hoidettaisiin tämmönen tietoturva. Toihan on tietoturvapuute, että joku voi ilmoitella teille anonyymisti, niin kuin tässä ihan niin kuin tolleen 1-2 yllättäen. Ja eihän siinä niinku mitään. Mä kyllä kovasti yritin teidän kanssanne keskustella. Niin tällaista tää on. Tänne pitää lähteä. Eikö tätäkään asiaa voisi jotenkin hoitaa puhelimitse? Sitä mä en tiedä, miten se tunnistautuminen sitten tapahtuisi, mutta mulla on omat tunnuslukulistat täällä ollut. Mulla on ollut kortti on tallessa. Nyt on vaan joku ilmoittanut teille, että ne on mukamas kateessa. Se ilmoittaja en ole ollut minä. Olisiko tälle mahdollista tehdä jotain? Te lupasitte 3 vuotta sitten minulle, että näin ei enää tule tapahtumaan. Tämä on toinen kerta. Te olette aikaisemmilla kerroilla minulle luvanneet, että ei näin ei ole enää mahdollista toimia. Missä on se lupaus? Mitä te teitte S-Pankissa? Ette ilmeisesti yhtään mitään, kun tässä voidaan tehdä tälleen. Sovittaisiko silleen? Olisiko mahdollista, rakas S-Pankki siellä, että ette ota enää minkäännäköisiä sulkupyyntöjä minun kohdallani missään tällaisissa S-kanavatapauksissa. Minä otan puhelimen käteen ja soitan teille, jos näin käy. Sitten tietystihan sitä ei voi millään varmistautua, että onko se ilmoittaja oikein. Mutta jos te sitten siellä vaikka soittaisitte mulle sitten siihen tilitiedoissa olevaan numeroon, niin ehkä se sitten selviää. Tämä on vaikea tilanne. Mutta nyt mulla on tullut kuluja. Ja mulla ei ole nyt sitten varaa ostaa diiseliä. Hän pääse kunnolla hoitoihin. Että kiitosta vaan, S-Pankki. Ja mun mielestä tää ei nyt taas mennyt ihan niin putkeen kuin olisi voinut kuvitella. Toivon, että tähän joku ratkaisu taas löytyisi. En laita kameraa pois. Nyt se saatana nauhoitetaan tää keskustelu. Mä en ole ilmoittanut teille yhtään mitään. Mulla on lain mukaan oikeus tallentaa oma käymäni keskustelu tässä. Sano Viherholt terveisiä. Tää on ennenkin käyty tää keskustelu. Nyt täällä tulee vartija paikan päälle taas vaihteeksi. Viiditkö tulla käymään pankissa? Pankin tiloissahan ei siis saa kuvata. Pankin tiloissahan saa kuvata.
Mä olen tällä puolella, mä kuvaan itseäni, että tässä kuvat. Keskustelu Liisa. Saaha. Missä se kielletään? Sä väität mulle siinä pankin edustajana, että mä olen pyytänyt sulkemaan tilini. Mä väitän, että mä en ole pyytänyt. Nyt tässä on kaksi mielipidettä. Tässä on mun mielipide ja sun mielipide. Ja tää on toinen kerta, kun joku huuhaa Innanen ilmoittelee mun tilit kiinni. Viimeksi kävi sama laulu. Ja nyt sun tehtävässä on niinku selvittää tää asia, että miten näin on päässyt käymään. Niin, mutta kun minä en ole ilmoittanut, yritän nyt perkele ymmärtää. Juu, minä en ole ilmoittanut yhtään mitään. Tämähän se jumalauta onkin ihmeellistä, että teille voi kuka vaan ilmoittaa, että pankki on kiinni, tai siis tili on kiinni. Terve taas vaihteeksi. Terve. Mikä? Mulla on tässä kamera, ja kuvaan omaa lärviä, niin mä keskustelen siitä asiasta, että kun hän ilmoittaa mulle näin, että niin nyt tässä on vartija. Mähän sanoin tuossa S-mobiilissa äsken, että tähän tulee joko vartija tai poliisi, ja näinhän tässä kävi. Mun tili on ilmoitettu ilkivaltaisesti kiinni, siis minä en ole ilmoittanut. Hän väittää niin ja hänen koneellaan lukee näin, mutta kun S-Pankilla tietoturva on niin paskaa, niin kuin monessa muussakin paikassa, että kuka tahansa voi esittäytyä heille minuna ja laittaa tilit kiinni. Ja mulla on laillinen oikeus, sä tiedät sen itsekin sen viimeisen polemiikin, mikä tässä oli, niin mulla on laillinen oikeus kuvata omaa naamaani ja tallentaa tätä käymääni keskustelua, koska mä tulen vaatimaan S-Pankilta varmasti korvauksen siitä, että mä oon taas ajellut 22 kilsaa ihan hupia tänne. Minä en ole ilmoittanut, piste, yhtään mitään teille. Tässä on vaihtona se, että me voidaan kyllä niin sinulle uusia ne verkkopankkitunnukset. Siis pitää uusia verkkopankkitunnukset, että joku ilkivaltainen taho ilmoittaa sen mun pankkitilin kiinni tai ilmoittaa esiintyy minuna. Sehän on identiteettivarkaus, jos et sattunut tietämään. Ja aina uudet tunnukset. Voisitko lopettaa sen kuvan? En todellakaan voi lopettaa. Palvelussa olisi, että lopetat sen kuvan. Mihin asetukseen? Ja soita poliisi tänne. Nyt tarvitaan poliisi jo tänne paikalle. Soita poliisi. Sä kieltäydyt palvelemasta mua. Kieltäydy palvelemasta sinua, en haluaisi, että kuvaisit. Mulla on oikeus kuvata omaa lärviä tässä ja älä viitti länkyttää. Kun vartija voisi kertoa sen viimeksi, mitä tapahtui täällä näin. Kerrotko hänelle? Vittu mä en tästä lähde ennen kuin mun pankkitili toimii. Tulee pitkä ilta. Minä en ole syypää siihen, että te olette laittaneet pankkitilin kiinni. Teidän velvollisuus olisi oikeasti tehdä rikosilmoitus tällaisesta aiheesta. Mutta kun te ette, vittu tee. Voisin. Heti kun mulla toimii toi S-mobiili tosta, niin mä lähden ihan oikeasti vähinään tästä kävelemään. Ja kamera menee kiinni ja kaikki on onnellisia. Paitsi että mä laitan kyllä laskun tästä teille tulemaan. Tää on toinen kerta jo. Tää on toinen vitun kerta. Tää sama laulu. Selitä mulle, miten se on mahdollista. Et selitä yhtään mitään. Saanko mä ottaa rennomman asennon, jos mulla jalkaa syyttää? Kai tässä voi laittaa YouTube-livenkin tulille. En kyllä muista, mutta jos sä haluat, mä voin antaa mun oman kuvan. En muista mitään. Joo, 045. 89. 44. 855. Karhunen Samuli. Karhu. Tosta lähtee live YouTubeen just nyt. Joo, toisessa kerran. Kuva. Nyt tulee poliisi jossain vaiheessa. Joo, hyvä. Meillä on aikaa. Hyvää päivää. Vielä kun kahvit tarjottaisiin täällä S-Pankissa, niin olisi ihan kiva juttu.
Tilanne, rakkaat seuraajat, on tällainen, että mä oon tänään tässä testannut, että pankkitili on kiinni. Tää on toinen kerta jo täällä S-Pankissa tällainen tapahtuma, että tämä kassaneiti tässä, mikä ujostelee niin paljon, että hän ei halua esiintyä minun videollani, mutta hän on kieltänyt tässä kuvaamisen ja sitten meillä on tässä vartija tässä pelipaikalla ja mutta alkulähtötilanne on niinku sellainen, että mä tulen tänne ja mulle ei toimi tili. Kassaneiti kertoo minulle, että minä olen itse ilmoittanut tilit kiinni. Nyt seuraajat, rakkaat siellä. Tehän muistatte tämän S-Pankin episodin, kun sama laulu tapahtui. Nyt se tapahtuu uudestaan. Mä kerron teille salaisuuden. Te voitte mennä, viimeksi se homma tapahtui silleen, että te voitte mennä sinne S-kanavalle ja siellä on tää ilmoituspalvelu, missä ei ole minkäännäköistä identifiointia eikä allokointia. Eli sinne voi kuka tahansa kirjoittaa vaikka Minni Hiiri ja hei, olen Minni Hiiri ja minulta on hukkunut nyt kaikki paperit ja sun muut, että voisitteko laittaa tilin kiinni. Niin S-Pankki laittaa tilin kiinni, kun joku ilmoittaa tällaisesta asiasta. Ja nyt meillä on tässä vartija. Miten muuten haluat sä tulla sanomaan mulle, että saanko mä kuvata nyt itseäni? Nyt mulle menee live-streami. Tässä tilassa voi sua kuvaamista. Täh? En mä voi kuvaamista tässä tilassa kieltää. Niin, mutta kun hän kieltää mun oman larvin kuvaamisen. Kyllä, sä saat tässä kuvata. No niin, mutta hän on eri mieltä. Miksi? En mä oo sua kuvannutkaan. En mä oo kuvannutkaan sua. Mä vaan toivoisin, että mun pankkitili toimisi, kun minä en ole ilmoittanut sitä millään tavalla niin kuin kiinni. Siis minä en ole teille ilmoittanut, että minulla olisi pankkitili, tunnukset kadoksissa tai mitään muutakaan. Jos teillä on järjestelmä tällainen, että kuka tahansa voi täällä ilmoitella mitä huvittaa, niin ei se mun ongelma ole. Mä oon nyt 22 kilsaa ajellut tässä ja nyt me otellaan jo poliisiikin tässä selvittämään tätä asiaa. Mä vaan toivoisin, että tämä asia hoituisi niin kuin tämä pankkipalvelu menisi silleen, että te hoitasitte nyt nätisti sen asian kuntoon ja laittaisitte sen homman niin kuin silleen kuntoon niin kuin se pitää olla. Varsinkin kun tää on jo toinen kerta. Voi Jeesus sentään touhua. Ja sitten puhutaan tietoturvasta. Mä en lähde tästä, saatte kantaa mut saatana tästä pois ennen kuin jos ei mun tili lähde tänään toimimaan. Jälkipyykki tulee ihan varmasti ole mielenkiintoinen. Ja sitten ihan oikeesti, jos joku sun nimellä kirjoittaa tunnistautumattomana jonnekin Jaspaskan ilmoituspalveluun, että on niinku kadonnut tunnukset ja sulla on tili kiinni, niin oot sä silloin ilmoittanut jotain? Oletko omasta mielestäsi? No nyt tänne tuli jo mykkäkoulukin. Joo. Näin tää pankkipalvelu täällä Suomessa toimii. Pitää olla direktiivin mukaiset passit ja pitää olla ajokortti ei enää kelpaa ollenkaan. Pitää olla henkilöllisyyspaperi, minkä onneksi toi Kela maksaa vähävaraisille ja näin poispäin. Nyt odotellaan sitten poliisia sitten tässä pelipaikalla. Viimeis muuten kun poliisit tuli tähän, niin ne muuten katteli YouTube-kanavaa, että onko live käynnissä. Nyt on live käynnissä, ei ole mitään hätää. Tulkaa paikan päälle kertomaan, että mä saan kuvata omaa lärviäni tässä ja näin poispäin. Alunperinhan mä en siis todellakaan kuvannut yhtään mitään ennen kuin se rupesi tietämään munkaan, että minä olen täällä ilmoittanut jotain. Kun minä sanon, että minä en ole ilmoittanut, niin minä en ole ilmoittanut. Ja mistä kautta se on se ilmoitus tullut? Sä et edes sitä ole halukas selvittää. Mulla on laillinen oikeus kuvata. Vartija siinä kertoi just äsken, että mulla on oikeus kuvata itseäni tässä ja kuvata tätä tapahtumaa. Ja kohta sen poliisikin sulle kertoo. Minä olin halukas kuuntelemaan. Mä sanoin, että minä en ole ilmoittanut yhtään mitään. Mä yritän nyt saada tiliäni toimimaan. Enpä tiedä, miten se nyt sitten tapahtuu. Sä halusit tänne vartijan, kun mä kieltäydyn ottamasta kameraa pois päältä. Ja näin mä tuun tekemään jatkossakin.
toivottavasti mun ei tarvitsisi enää tulla tähän tiskelle. Tänään hoitos. Mä olen yrittänyt hoitaa S-Pankin kanssa ihan soittavalla S-Pankin numeroon. Ei onnistu, sanotaan, tuu tänne paikan päälle. Nyt mä olen tässä. Sitten yritin Facebookissa laittaa viestiä S-Pankkiin. Juu, ei onnistu, tuu tänne. No nyt mä tulin tänne. Joks ne tuli? Tuliks ne jo? Ei yleensä kiirettä pitellä siinä. Taas tulee asiointia S-Pankissa. Kyllä tää jumaliste on ihmeellistä. Ihmeellistä tää toiminta täällä Suomen maassa. Mä en laittaa tän liven kohta varmaan kiinni. Kamera kyllä tuossa tulee. Mun iso maha varmaan vähän häiritsee tässä. Mutta näihin pankkiasiointeihin aina kannattaa varata sitten reilusti aikaa. Mun mielestä olisi hyvinkin ystävällistä, että Hämeenmaa esimerkiksi tarjoaisi kupillisen kahvia tästä hyvästä. Varsinkin kun asioita ei voi hoitaa puhelimitse. Joudun ajamaan 22 kilometriä tänne paikan päälle, jossa odottaa vartija ja tympiintynyt kassaneiti, mikä kieltäytyy palvelemasta minua perustuen, että minulla on kamera tässä nenän edessä. Siis ketkä olette tulleet nyt seuraamaan tätä episodia, niin täällä on todellakin pankkipalvelusalissa on vartija ja poliisikin on kohta tulossa paikan päälle. Ja tili on kiinni, kun joku on esittäytynyt minuna, että olen Pasi Viheraho ja tili on kiinni. Tämä on toinen kerta jo, kun S-ryhmittymä saa tällaisen episodin aikaiseksi. Tosi jonossa muuten edellinen asiakas muuten oli ihan samojen ongelmien kanssa tässä paini, kun keskustelimme tuossa, niin hänen pankkitunnuksensa oli mennyt kiinni, mutta sitähän minä en tiedä sitä syytä, mutta eikä se oikeastaan kuulukaan meille millään tavalla, vaan Mutta tilanne on nyt tämä, että nyt odotellaan poliisia, kun mulla on tää kamera tässä pyörimässä. Tää on todellakin huolestuttavaa tämä homma. Että S-kanavalle voi mennä ilmoittelemaan ihan kenensä tahansa nimi, että nyt on käynyt niin, että olen hukannut pankkitunnukset ja sun muut ja kaikki. Ja pankkihan toimii laittamalla tilin kiinni. Muistatteko, meneekö mulla muuten korttikin uusiksi? Sehän on tietysti kuollettu, eikö vaan? Millä te kuvittelitte, että mä pystyn e-laskuja kattelemaan, kun te lähtitte tilin kiinni? Tolla perusteella, että joku ilmoittaa. Nyt on ihan oikeasti kiirustus. Tuosta taas se Kelan poltaiset massit vyöryy tilille, niin pitäisi saada laskuja maksettua. Ja pankkipalveluitahan pitää Suomessa käyttää, koska minä en enää voi maksaa yleensä käteisenä rahaa mistään. Minun pitää tilille ottaa nämä etuisuudet ja sitten minun pitää maksaa nämä varat sitten finanssivalvonnan ja EUn direktiivit omaavien maksupalveluiden välityksellä ja ne on nyt laskettu sitten kiinni. Oi. Niin siinä sitten kävi, että täällä tarvitaan poliisia ja vartijaa ja ties ketä finanssivalvontaa ja varmaan Hämeenmaan edustajistoakin tarvitaan. Nyt on todellakin pahat tilanteet. Ja kahvia tässä kyllä kaipaisi oikeasti. Se olisi niinku se kova sana. Tää ongelma koskettaa sitten kaikkia tuollaista vihreän kortin omistajaa. Niiden kaikkien tilit saadaan kiinni yksinkertaisesti ilmoittamalla anonyymisti. Sinne voi kirjoittaa ihan mitä huvittaa. En tiedä, onko se ihan tietoturva kohdallaan, mutta jos mä pystyn ilmoittamaan tai pystyy menemään nettiin vaikka torselaimen kautta, sitä kannattaa muuten käyttää, niin ei jää niitä jälkiä, ei jää kiinni. Niin sinne voi sitten kirjoitella sinne S-Pankin palautepalveluun ja laariin ihan mitä huvittaa ja näin me saadaan tilit kiinni.
Mutta ehkä me saadaan tällainen sovitteleva ja hoitava poliisipalvelu tänne, mikä hoitaa hommat kuntoon jossakin kohtaa. Se olisi oikeasti ihan toivottavaakin. Oi voi, on tää elämä kyllä välillä mielenkiintoista täällä tällaisessa EU-Suomessa. Taisi mennä taas S-kortti uusiksi. Koska jos se on kuoletettu, niin sitä ei kuulemma voi enää laittaa uudestaan käyttöön. Näinhän on kerran käynyt. Ja S-pankkihan oli antelias muuten. Ne antoi 50 mulle hyvitystä viime kerralla tästä hommasta. Että nythän se varmaan inflaatio on kasvanut. Nyt se on varmaan 150 ja sitten jo pikkuhiljaa. Joo. Tällaista tää on. Tällaista tää nykyään on, kuulkaas tää elämän kevät. Tää on jännä paikka muuten tää Launeen Prisma. Täällä on aina niinku tarvitaan poliisit ja vartijat ja ties mitkä tänne tarvitaan, että tää on niinku käsittämätöntä menoa. Ensimmäisenä kun aletaan keskustelemaan virkailijan kanssa siitä, että minä olen eri mieltä hänen kanssaan, niin sitten me tarvitaan vartija. Ja sitten me tarvitaan luonnollisesti se kamera, koska täytyy pystyä osoittamaan jälkikäteen, että miten se asia oikeasti menikään. Ja sitten kun se selvitetään sitä asiaa, että miten sitä asiaa on niinku hoidettu, niin sitten aletaan vaatimaan, että kamera pitää saada pois. Kamerahan tulee kuvioon sen takia, joo, S-pankkiin voi ilmoittaa kuka vaan anonyymisti, tai siis ihan kenen tahansa nimen, että tili on väärissä käsissä. Ja S-pankki toimii asiakaspalvelulähtöisesti niin, että pistetään tili kiinni ja sitten kun yrität soittamalla asiaa hoitaa, niin ei onnistu, mene passin tai voimassa olevan henkilökortin kanssa lähimpään pisteeseen. Tälleen tämä käytännössä täällä toimii. Eikä siinä sinänsä mitään, mutta mitäs jos tämä olisi tapahtunut, kun mä olin täällä juuri tuurissa viime viikonloppuna, niin jos tili laitetaan kiinni, niin käsitykseni mukaan mä en pysty sillä kortilla makselemaan yhtään mitään. Ja näähän ei varmista millään tavalla tätä. Seuraat siis Pasi Viherahon suoraa YouTube-lähetystä täältä Launeen Prisman palvelevasta S-Pankin pisteestä, jonne jokainen vihreän kortin omistaja aina välillä joutuu tulemaan, jos ei tili toimi tai tarvitaan jotain vahvistuksia tai jotain. Juridisesti minä katsoisin, että tässä on tapahtunut jälleen kerran identiteettivarkaus, mitä poliisi ei edes tutki, koska tämä on taas näitä yksittäisiä tapauksia ja kun S-pankki toimii näin, mehän olemme kirjoittaneet tällaisen S-pankin kanssa niin sellaiset tietynlaiset palvelusopimukset ja näin. Ja nyt sitten pankkihan vaatii EU-direktiivin perusteisesti hyvinkin tarkkaan papereita, voimassa olevaa henkilöllisyystodistusta tai jotain muuta. Niin nyt sitten pankki on toiminut sikäli virheellisesti, että joku minuna on esiintynyt pankille ja pankki sitkeästi väittää, että minä olen itse ilmoittanut jostakin virheestä täällä toiminnassa. Joko kortti on kadonnut tai pankkitunnukset on kadonnut, kun eihän minulle kerrottu mitään muuta, koska minä olin itse pyytänyt tilit kiinni, mitä minä en ole todellakaan tehnyt. Ja ehkä nyt jotkut mun seuraajat saattaa jopa muistaa tämmöisen tapauksen sieltä 2-3 vuoden takaa, jossa oli tapahtunut aivan samanlainen tilanne, eli pankkitilit kiinni ja kortti kiinni ja se e-laskusekoilu, mikä täällä S-pankissa oli, niin sekin oli mun mielestä vailla vertaa. Niin, ja sitten toinen hauskuus, te ette vieläkään näe niitä e-laskuja varmaan sieltä koneella. Näet sä mun e-laskuja, mitä sinne tulee? Mitä? En minä lopeta kuvaamista ennen kuin sä avaat mun tilin.
Ai, on tää kyllä vaikeeta. En mä sua kuvaa, mä tallennan ääntä ja siihen mulla on laillinen oikeus. Mihin lakiin ja asetukseen tai pankkipalveludirektiiviin perustuu käyttäytymismalli, että sinä et palvele minua, jos minulla on kamera kädessä? Osaatko kertoa sellaista pykälää? Kai sullakin joku pykälä pitää olla, kun sä tollaista vaadit. Miten sä voit vaatia tollaista, mikä on perustuslailla suotu oikeus? Hei, voitte soittaa sen teidän, mä en muista, teidän johtoryhmässä on joku tyyppi, kenen kanssa mä keskustelin silloin sen edellisen episodin kanssa. Niin voit sä soittaa... Sitä ei enää käytettävissä, kello yli 4. Niin se on lähtenyt himaan. Hiimassa on 4 aikaa. Mut sä muistat sen episodin, mikä tuossa... Niin, mut sä oot kuullut siitä. Ehkä jotain. Niin. Mä juttelin sen kanssa aika pitkät tovit siitä kamerakäyttäytymistä. Nyt säkin näet, että en mä kuvaa kuin itseäni. Joo. En mä voi kieltää sua, mutta hänenkään ei tarvitse sua palvella se. Hän voi kieltää sua palvelemasta. Ette te oikein voi kieltäytyä palvelemasta, kun tää on monopolipalvelu, koska mä en tästä pankkipalvelua mistään muualta saa kuin tästä tiskiltä. Ja toiseksi tämähän on täysin juridista toimintaa. Tämähän on, tekin nauhoitatte puhelut ilman mun lupaa, kun mä soitan teidän palveluihin, niin ja te kuvaattekin mua muuten jossain kamerassa. Missähän täällä on kamera? Tossa on kamera. Ette te kysele mitään lupia multa, kun mä tässä istun. Se kuvaa mua ihan 100% varmuudella. Niin miten tää mun kamera, mikä kuvaa mun larviin, niin voi niinku häiritä sun elämässä? Ai. On tää vaikeeta tää poliisinkin paikalle saaminen. Miten tää on mahdollista? Toinen kerta jo sama laulu. Ja S-pankki. Selaa taaksepäin niitä lehtiä 2020 tai 2019 joskus silloin, niin oli edellisen kerran ihan sama juttu. Pasi Viheraho tässä, terve. Nyt on käynyt niin, että olen kännissä kompuroinut ja olen hukannut pankkikorttini ja kaikki tiliotteeni ja tai noin tilinkäyttöpaperit. Ja mitä tekee S-pankki? Syö tilin kiinni ja lähettää mulle joskus sit parin viikon päästä uuden kortin. Pahoittelemme tapahtunutta. Eikä tässä nyt enää ole, kiitoksia jollekulle, eikä tässä nyt enää mitään muuta taas voi kuin väkisin tuoda tää asian julkisuuteen. Mä annoin sulle mahdollisuuden hoitaa tää homma, mutta sä et hoitanut. Yksinkertainen asia. En mä lopeta tätä enää. Mä voin tän liven pistää tästä kiinni, mutta tää on nyt mun juridinen oikeus. Liven mä voin laittaa kiinni. Palataan astiaan tämän asian selvittelyn jälkeen. Hei hei kaikki seuraajat. No. Siitä, että ilmoitus on tullut asiakaspalveluun, että olisit itse ilmoittanut. Niin, mutta kun mä en ole ilmoittanut. Että olisit itse ilmoittanut, että sinun pankkitilinokset ja kortti olisi kadonnut. Juu, kun ei oo. Voitko kuunnella? Silloinhan on ihan sinun edun mukaista, että pankki sulkee ne, ettei joudu kenenkään väärinkäytöksiä. Kuka tahansa voi ilmoittaa tälleen. Ootko koskaan ajatellut sellaista asiaa? No, jos tässä on nyt käynyt sillä tavalla, että joku muu on saanut sen tunnukset ja ilmoittanut... Mun tunnukset? Herra Jumala, kun sitä ei ole ilmoitettu mun tunnuksilla, vaan se on ilmoitettu todennäköisesti internetissä jossain palvelulomakkeella.
Niin. Silloinhan on täysin sinun edun mukaista, että pankki sulkee ne sinun turvallisuuden vuoksi. Koska sinun voit tehdä niin vai pankkitunnuksen, vaikka identiteettivarkaus. Ja sehän on täysin sinun edun mukaista. Identiteettivarkaus tekemällä esiintymällä minuna pistetään pankkitili kiinni, ettei tapahdu identiteettivarkautta, sanoo S-pankki, niin. No kyllä, koska pankkitunnuksellahan sulla voidaan, niin kuin, niillä voi pidäytyä esimerkiksi oman kantaa niin vastaavaa. Niin, eikö se ole sinun edun mukaista, että pankki Siis on... ilman pankkitunnuksia, hetkinen siis, otetaan nyt uudestaan. Oletetaan, että mä oon Pekka Virtanen. Ei oleteta nyt mitään, kun asia on näin. Että jos on käynyt nyt niin, että joku muu on ilmoittanut nämä sen pankkitunnuksen, että ne olisi jossain väärinkäytöksen joutunut, Niin. silloinhan on hyvä, että pankki on sulkenut, että ei kukaan pysty käyttämään sinun pankkitunnuksia tai korttia. Mutta mäkään ei pysty käyttämään. Et pystykään. Niin. Mutta sehän on ihan sinun edun mukaista, että pankki sulkee ne turvallisuuden vuoksi. Eli siis nyt tässä kun tää video tulee julki, niin muutama 10 000 semmoista hyvää päivää. Joku on pistänyt pankkitilin kiinni. He väittävät mulle, että mä olen itse ilmoittanut, mä en saa tilieni auki. Ja oman oikeusturvani takia tää kuvaa tässä meikäläisen naamaa ja tätä puhetta. Ja tästä oikeudesta mä en tule luopumaan. Eli nyt me tarvitaan taas teitä kertomaan, että saanko mä nyt julkisella paikalla kuvata itseäni vai eikö mä saa kuvata? Mä oon sulle sanonut, että sä saat kuvata täällä kyllä, joo, siitä ei ole kielletty, mutta hän ei halunnut sinua palvella, että se oli nyt tässä se ongelma. Mulla on tili tässä pankissa ja ainoa tapa, millä mä saan palvelua on tulla tänne. Mä olen yrittänyt soittaa S-Pankin asiakaspalvelunumeron, jossa minulle sanotaan, että ota mukaasi voimassa oleva passi tai tämmöinen voimassa oleva henkilöllisyystodistus. Asia voidaan selvittää vain täällä. Ja nyt hän selittää minulle tässä pokkana näin, että on minun edun mukaista, että pankkitili laitetaan kiinni, kun siis kun heillä on tällainen palautepalvelu, mikä voi kirjoittaa, että olen Pasi Viheraho, minulta on nyt hävinnyt kaikki tällaiset paperit, mitä niin kuin tilinkäyttöpaperit ja kortit ja sun, mutta he laittavat sen kiinni sen takia, ettei minun tunnuksilla vain tapahdu identiteettivarkauksia. Eli identiteettivarkaushan tässä on kysymyksessä, kun joku muu on minun nimissäni heille esiintynyt, niin he laittavat sitten minun tilini kiinni siinä sen takia, ettei nyt vain tule identiteettivarkauksia. Ymmärsitkö tämän kuvion? No, suurin piirtein. Eli sinä menet, odotetaan, että sinä olet rikollinen. Sinä menet internettiin ja menet sinne S-kanavalle ja katot siellä sellaisen lomakkeen, mihinkä ei tarvitse kirjautua. Ja sä kirjoitat sinne, että hei, olen Pasi Viheraho. Minulta nyt on hävinnyt tässä kaikki pankkikortit ja tilinkäyttö, tää mikä helvetin tunnuslukutaulukko tää on. Ja he ottavat tämmöisen täysin autentikoimattoman viestin vastaan, missä ei ole minkäännäköistä varmistusta. He laittavat tilin kiinni, ettei tapahdu identiteettivarkauksia. Ja heidän mielestään hyvä asia. Joo. Avaa tili, niin mä lähden tästä menemään. Oliko siinä? Vittu, tää on vaikeeta tää. Mä oon kuvannut koko aika omaa naamaa tällä kameralla ja mulla on siihen täysin laillinen oikeus. Sano se hänelle, että minulla on laillinen oikeus tallentaa oma käymääni keskustelua. Meinatteko te antaa hänelle palvelua vai jos ei, niin sitten aika poistua, jos täällä ei kerran palvelua saa, niin... Niin meinaat sä avata mun tili? Hänelle selittää tässä tätä tilannetta. Että minä en tässä niin sen enempää nyt näe kuin sen, että täällä lukee, että asiakas on ilmoittanut palautekanavan kautta kortin sekä pankkitunnukset kadonneeksi. Mä en oo ilmoittanut yhtään mitään. No mutta hän ei varmaan ole syytä valehella siitä. En mä sitä epäilekään, Niin, mutta minä en oo ilmoittanut yhtään mitään. Ja sitten sinä olet soittanut asiakaspalveluun. Niin soitin. Ja sitten sinut on ohjattu tänne Savonlinnaan. Joo, ja nyt mä olen tässä teidän ohjauksenne mukaisesti. Kyllä. Ja minä kerroin sinulle, että sen takia, koska on tullut tämä ilmoitus nyt sinulta itseltäsi vaikka ilmeisesti. Ei ole tullut minulta, älä käytä tollaista nimeä. Minulta ei ole tullut mitään ilmoitusta. Mutta ilmeisesti se ei ole välttämättä ollut sun. Ja silloin nämä pankki on laittanut nämä sinun sen ilmoituksen. Toisen kerran jo. Sulkuun. Niin toinen kerta. Tää on toinen kerta. Joo, näin voinut joutua ne pankkitunnukset ja kortti väärin käsiin, jolloin esimerkiksi sun tunnuksella on voitu vaikka oma kantalta, niin vastaavaa niin tarvii vakavaa tunnistamista.
Näyttääkö se kuinka väärissä käsissä olevan kortti? Kato sitä tarkemmin. Näyttääkö se jotenkin? Ja nyt tämän teidän leikkimisen takia toi menee todennäköisesti uusiksi taas toi kortti, ja mä saan joskus sen ties milloin, koska todennäköisesti suuressa viisaudessa niin laittanut tonkin kortin kiinni, eikö vaan? Sen ilmoituksen teille. Niin, kyllä. Tää on helvetin hienoa tää elämä täällä suomalaisessa yhteiskunnassa. Sitten kun mä teen tästä rikosilmoituksen, niin poliisi hieroo käsiään, Vornanen juo kahvia siellä saatanan kopissaan eikä tee mitään asialle. Eikö se ole kiva? Eikö tää ole rikos? Esiintyä minuna. Eikö se ole identiteettivarkaus? Mitä mieltä sä oot? En osaa sanoa. Niin, eli nyt jos ei ole nyt mitään tehtävissä, niin nyt on aika Onhan silloin ollut tehtävissä koko aika. Mutta mä oon yrittänyt selittää sinulle tätä tilannetta. Ja se on nyt sellainen, että me voimme tehdä uusiksi nämä pankkitunnukset tässä. Mukaan saa käyttää tunnuksen kirjautumisohje ja ekan kirjautumisohje salaisena. Juu, ala sitten tekemään. Sitähän mä oon tässä pyytänyt. Kuuntelen nyt. Noin viikon päästä postissa. Mulle tulee hei 7. päivä Kelalta rahat. Millä vitulla sä kuvittelet, että mä saan maksettua vuokran? Taisi mun muuttaa tähän asuun ja poliisi aina kantaa mut putkaa, että mä pääsen pois. Se on onneksi tossa aika lähellä toi poliisilaitos nykyään. Mä kävelen aina tähän saatana takaisin huutamaan, että nyt perkele antakaa mun maksaa laskuni. No mut semmoset vaihtoehdot nyt on. Jumalauta, tää on kyllä perseestä tää maa. Mutta jos mun edelliset pankkitunnukset on vaikka jonkun muun käsissä... Miten niin se on jonkun muu? Se on mun käsissä. Tää sä itekin se helvetti, että se on siinä. No kun on verkkopankkitunnukset. No, ne on kuule mulla himassa. Ja oikein hyvä säkä, jos on, niin ne on muuten täällä mukana. Mutta niin, Mä en yleensä niitä kantele mukana. mutta en pysty niin avaamaan niitä olemassa olevia, koska jos siinä voi olla... Niin just, tää on toinen kerta. Tää on toinen vitun kerta saatana teidän kanssa tää sama. Tilaa mulle ne paperit, niin kyllä ne sieltä joskus tulee. Mut hei, sit kun mulle tulee ne Kelan kolaukset, niin mä tulen tasan tarkkaan tähän tiskille vaatimaan, että mun laskut saatana maksetaan tässä maksutta. Kyllä mä sen tiedän, että alle 500 € suorituksia te ette mukamas hoida. Tälläs paskaa tää on. Jotkut autistit pellet saa vittu leikkiä tossa ja poliisi ettei hevon paskaa. Sitä mä niinku vittu tässä vähän kritisoin. Ei mulla oo sit mukana, mutta ne on kyllä tallessa. Sulle tässä ne uusina. Ja kauas siinä menee, kun mulla ei posti kulje hei. Tilaa ne tänne, niin mä tuun hakee täältä ne käteis. Mä voin näyttää kyllä ajolla. Tääkin on hankalaa. Postikaan ei kulje saatana, kun tulee niin paljon paskatilauksia. Siis mulla on tällä hetkellä tilattu takkia ja kaiken. Sä tiedät varmaan tän kuvion tässä. Ei mulle posti kulje. Ja sit kun mä teen rikosilmoituksen teille, niin mä en saa edes vittu rikosilmoitusjäljennöstä, mikä lain mukaan pitäisi, esitutkintalain mukaan pitäisi saada. Niin, se pitäisi saada. Ei tule. No. Kyllä täällä aika paljon kirveellä olisi hei töitä. Kyllä yhdessä paikassa muuten sanoin, että kirveellä olisi töitä, niin vittu ne soitti poliisi. Minä voin soittaa, että meidän taustapalveluja ja pyytää sieltä nyt poikkeuslupaa, että saisin antaa sinulle myös sen tunnustuspalvelun tästä nyt. Se olisi ihan oikeasti hieno homma, jos se onnistuu edes. Mutta tälle pitää saada stoppi. Tää on nyt toinen kerta. Joku juttu tälle pitää nyt saada tehty. Ja mä oon 22 kilsaa ajanut niin kuin tän asian takia. Mä olen yrittänyt hoitaa asiaa ensin ottamalla yhteyttä teidän palvelunumeroon ja sitten yrittänyt ottaa yhteyttä Facebookiin, S-Pankin tähän systeemiin, niin joka paikassa sanotaan, että tuu tänne. Ja kyllä mä sanoin, että kirjoitinkin sinne Facebookiin, että tässä on varmaan taas kohta vartijat ja poliisit selvittävästä asiaa. Ei vittu, tää on vaikeeta tää elämä. Suutakin kuivaa, kahvikin olisi kiva. Mikä tuo numerosarja muuten, mikä teillä on tullut? Se on meidän tunnus. Onko teillä jokaisella niin yksilöllinen tunnus? Miksi ei teillä ole kameroita? Joka paikassa luki, että pitäisi olla poliisilla nykyään sellainen kamera vaikka. Se oli, mutta ne kiellettiin. Miksi? Pitää kysyä viisaammilta. Olisit äänestänyt mua, mä olisin sallinut sen kameran teille, koska se on ihan selvästi, jos tulee painimatsi tai joku väkivaltatilanne, niin se tallenne on sen takia mullakin pyörii kamera. Taas se palautekanava. Siellä on kattu S-Pankilla tai tuolla S-ryhmällä on se
S-kanava. Sinne voi kirjoittaa ihan kuka mitä huvittaa. He onnistuuko nyt silleen, että hän hoitaa ja tekee sen, mitä pystyy tekemään, ja sitten palaat tähän asiaan? Joo, mä lähden saman tien helvettiin Niin, tästä, kun mä saan pankkihommat kuntoon. En mä Pienempään tuossa on muitakin asiakkaita, niin... Miksei nää voi rakentaa sellaisia lostereita tänne, että... Sitten toinen juttu, että kun sä puhut hiljaa, niin ei nää juttu välttämättä kuule kaikkea, mitä sä sanot. Siitä keskitasoa. Niin. Se on vaikeaa välillä kuljettaa elämä täällä. Mä varmaan tekee nyt, minkä pystyy tekemään ja soittaa. Niin. Jos ei onnistu nyt, niin siitä ottaa kantoa. Juu, mä lähden tästä menee heti, kun tää homma hoituu. Kiitos, näkemiin. Ja nyt ei varmaan enää tarvita sitten näkemiin.